Matti Järvinen Pirkanmaa vaihtui täksi kaudeksi Savonmaahan. Millainen paikka Kuopio on ollut ensisilmäyksellä? Ensisilmäyksellä ihan mukava ja aurinkoinen ollut toistaiseksi. Toivotaan, ettei kovin synkkä syksy tule tuossa noin säiden puolesta, mutta toistaiseksi ollut mukavaa ja viihtynyt hyvin. Miten joukkueeseen liittyminen? Oliko ennestään jo tuttuja jätkiä vai hypättiinkö ihan uuteen asiaan? Oli siinä muutama tuttuja Saipaajoelta ja Gröndal ja Arin kanssa pelattu koko junnuvuodet yhdessä, niin mukava oli siinä mielessä tulla ja hyvin on sopeutunut tuohon, että siinä on paljon näköjään jalkapalloihmisiä, niin kiva tuossa noin aina reenien ulkopuolella vähän spekuloida Veikkausliigaa ja Valioliigaa ja muuta, kiva ollut toistaiseksi. Entäs sinä itse pelaajana, minkälaiseksi kuvailisit itseäsi? Kyllä mä itteni kuvailen semmoiseksi kahden suunnan sentteriksi, että pyrin pelaamaan mahdollisimman vastuullisesti omiin ja tuottaa hyökkäyspäähän sitten maaleja ja maalipaikkoja ja pystyn pelaamaan ylivoimaa ja alivoimaa, niin on aika monipuolisena pidän itteni. Oot tehnyt hyviä pistemääriä viime vuosina liigassa. Ootko ehtinyt jo tavoitteita asettaa nyt tulevalle kaudelle? No kyllä ne tavoitteet on toistaiseksi vielä enemmän tuossa noin, että saadaan joukkueen peli huomiin ja hyvä alku tuohon liigaan, niin siinä on ne päätavoitteet, mutta ne yksilöhommat tulee sitten siinä sivussa ja kunhan pystyy ottamaan mahdollisimman hyvin joukkueet. Ensimmäiset harjoituspelitkin on jo takana, minkälainen tuntuma noista jäi? No se oli semmoinen perus ensimmäinen peli, että aika hakemista ja vähän linjojen hakua ja nyt on saatu se pois alta, niin nyt lähdetään sitten parantaa meidän yhteispeliä ja tietenkin yksilötasolla niin nostaa peli peliltä. Ei noista ensimmäisestä pelistä vielä kummempia voi sanoa. Tällä hetkellä harjoitustahti on aika kovaa, käydään jäällä kahdesti päivää. Sopiiko tuo sulle hyvin? Se sopii mulle hyvin, että siihen on tässä vuosia totuttu. Että ei se kiva aina kesän jälkeen päästä hommiin. Kauden alkuun on aikaa vielä kuukausi. Miten paljon on töitä edessä, että ollaan kauteen valmiita? No totta kai tässä vaiheessa on vielä iso kasa töitä ja koko ajan painetaan tuo jäällä hommiin noiden meidän pelisysteemiasioiden eteen, niin niiden kanssa on vielä hommaa ja se on ihan luonnollista tässä vaiheessa, että yksilöjutut siinä sivussa, mutta kyllä mä vahva usko, että ollaan valmiita, kun liikaa otetaan.